Vuoden urheilija Uunon. Ja vuoden urheilijalta toiselle kulkevat viestikapulan saa. Lauri Markkanen. Lauri Markkanen on ensimmäinen koripalloilija, joka valitaan vuoden urheilijaksi. Vuonna 2017 hän pokkasi vuoden läpimurto Uunon. Vuoden urheilijapalkinnon hän saa Salt Lake Cityssä. Kiitos paljon. Siinä. Nämä kuuluu sulle. Ole hyvä. Onne. Erittäin. Näiden perään ollaan tästä hommia. Come on. Kuva setti. Kiitoksia. Get a fist bump, guys. Appreciate you. Daddy. Come on, come in. You see it. You got it. What is this? What is that, sir? Athlete of the year. Who's that? I'll teach you some Finnish. Okay. Yeah, I'll teach you how to say it. No problem. Appreciate you guys. Congrats, man. Yeah, you thank you. Thank you. Taking some photos? Yeah, you can take it now. Okay. Awesome. Warden Urheilija. Okay. Warden. Warden. Urheilija. Urheilija.